Uusi päivä on valinnut täällä Serbiassa ja meillä on haastattelussa Tuukka Kotti. Tuukka, miten pelin valmistautuminen on mennyt? Pelin valmistautuminen on mennyt ihan hienosti. Että aina vähän haastavampaa tämmöisillä pitkillä vierasreissuilla. Että eilen oli pitkä päivä matkustajassa ja kovasti vähän väsytti jokaista, mutta siihen nähden hyvät treenit saatiin vedettyä eilen illalla. Että oli jalkaliikkoja hyvin ja keskittyminenkin oli ihan hyvä. Että uskon, että ollaan ihan valmiita huomiseen peliin, että ollaan scoutattu ihan hienosti toi vastustajajoukkue ja katsotaan millainen kotiyleisö sieltä tulee vastaan tänään. Selvä. Mitä odotat peliltä? No varmasti aika fyysistä kamppailua taas, niin kuin tästä tuo ensimmäinenkin Eurocup-peli, että saadaan painia varmaan aika kovaa. Ja tosiaan yleisö luulisi olevan aika lailla hyvin mukana pelissä, että katsotaan, että kuinka aggressiivinen yleisö sieltä tulee ja kuinka paljon, onko mökki täynnä täällä. Veikkaan, että hyvä tunnelma matsissa kanssa. Kiitos Tuukka.